Okei, ennen kuin kukaan kommentoi, että Roni, sulla on sama paita kuin viime videolla, niin ensinnäkin mä tiedän, ja toiseksi, I don't give a damn. Mua ei kiinnosta, jos oot hater, niin istu kynän päälle. Kyllä me tubettajatkin saadaan pitää samoja vaatteita päällä monta päivää putkeen. Niin, okei, kukaan ei olisi varmaan edes huomannut, ellei mä olisi nyt erikseen sitä maininnut. Mutta joo, tervepä terve vaan, mun nimi on Roni ja tervetuloa pitkästä aikaa katsomaan pelivideota. Nimittäin ainakin mulle yllättäen PlayerUnknown Battlegrounds, eli lyhyesti BGG. Hetkonen, onko se nyt G vai B ensin? PlayerUnknown Battlegrounds, eli siis BGG. Joo. Ne julkaisi kännykkäpeliversion tästä pelistä tänä päivänä, kun mä kuvaan tätä videota. Tosiaan ainakin mulle täysin yllätyksenä. Ja niille, jotka ei tiedä, mikä peli on kyseessä, niin tiivistettynä 100 pelaajaa hyppää samaan aikaan samaan mappiin ja taistelee keskenään, että kuka on viimeisenä hengissä. Samaan aikaan rinkula sulkeutuu ja pitää kerätä erilaisia aseita ja suojuksia ja vaikka mitä, paistinpannuja. Bitch! Ja sit loppujen lopuksi yksi jää henkiin ja sit se voittaa. Okei, tässä videossa kuitenkin napataan tää peli ja testataan, että minkälainen tää oikein on. Tencent Games, mutta tähän pelihän on ilmanen, niin eikö sen pitäisi olla Zero Cent Games? PlayerUnknown Battlegrounds Mobile pystyy kirjautumaan joko guestinä tai Facebookin kautta. Ja siis ensimmäinen kierros, minkä mä pelasin, niin mä voitin sen. Ja totta kai mä en just sitä kierrosta sit kuvannu. No mut joo. Tai no sit kun mä voitin, niin mä luin netistä, että on jotain huhui liikkeellä, että kun pelaa ensimmäisiä kertoja, niin botteja on vastassa. Tässä on minun hahmoni, hän pyörii ja on harvinaisen vähissä pukeissa, kun kyseessä on kuitenkin selviytymisestä. Löytyy missioneita, että pitää defeat a total of 3 enemies. Sit saa vähän jotain XP:tä ja leveliä, tai en mä tiedä mitä tässä saa. Löytyy tässä myös joku oma kolikko. Okei, tämmönen hattu maksaisi 3 000 ja mulla on vaan 1 000. Että nyt ei ainakaan päästä vielä shoppailemaan, mutta ehkä myöhemmin. No mutta pitemmittä puhetta, eiköhän mennä pelaamaan. Start. Ok. Ja tähän väliin mä haluaisin myös muistuttaa, että on kännykkäpeli, joten jos tää ei ole samaa tasoa kuin konsolipelaaminen tai PC-pelaaminen, niin se on ehkä vähän niin kuin jopa oletettavaa. No niin, täällä ollaan. Hei sinä nainen! Älä siinä kyyristele ja hypi. Mä haluan lyödä sua. Okei, toivottavasti kukaan ei kuuntele pelkästään tätä videota. Älä lyö takas, herran jestas! Verta lentää, mainokset lähtee. Hirveä aggressiivinen nainen. Ota nyt ihan iisisti. Näppäimet näkyy teillä tässä näin, pystyy mennä kyykkyyn makaamaan, sit pystyy hypätä. Bojoing. Tässä nyt ensin odotellaan, että tulee 100 pelaajaa täyteen ja sit lähdetään taistelemaan. Woohoo! Nyt ei mennä partibussilla, vaan mennään lentokoneella. Siis oikeesti mun mielestä tosi siisti juttu, että samaan aikaan Fortnite on tulossa kännykälle ja nyt tääkin tuli kännykälle. Että oikeesti pystyy kännykällä pelaamaan ihan hyviä pelejäkin. Katsotaan kartalta, että mihin mennään. Vois mennä vaikka ei, mennään Poshinki! Hyppy! Tää mappikin on varmaan sama kuin siinä oikeassa pelissä. Mä en oo itse asiassa pelannut sitä alkuperäistä koskaan. Mä myös kokeilin pelata näillä mun ohjaimilla, sekä tällä että tällä Xbox-ohjaimella, mutta kummallakaan ei toiminut tää pelaaminen, että varmaan ne on estänyt sen, ettei sitten olisi epäreilua niille, joilla ei ole ohjainta. No niin, ei muuta kuin punaiseen taloon. Huomaatte varmaan vähän pätkimistä, se ei ole mikään uusi juttu. Mut kuitenkin, kyllä tää on ihan pelattava. Ja on tää nyt aika hassu juttu, että jos sä et osta erikseen rahalla erilaisia vaatteita, niin sit sun hahmo on alasti. Tai no siis on sillä bokserit, mut. Käytä rahaa tai ole alasti. Okei, ei kuulu ketään. Nyt löytyy mulla shotguni ja sit mulla löytyy joku machine gun. Selvä. Luuttaaminenkin on suht helppoa, kävelee vaan päin erilaisia asioita, niin se kerää kaikki ammukset sun muut. Ja jos haluaa sprinttaa pitkään putkeen, niin vetää vaan sormella pitkän bedon eteenpäin, niin sit siinä on tommonen sprint-lokki. Okei, nyt kuuluu ampumista. Oi vitsi, mis? Saat mun, saat mun. Come on. Yes, mä sain sen. Moi, mä just pelaan. En ainakaan mitään sotapeliä. En pelaa Fortnitea itse asiassa. Miten sä pelaat? Kuule, mä oon kasvanut jo Fortniteista. Pelaat sä höpö-höpö-peliä? Mä pelaan kännykkäpeliä. Oi, toinen vihollinen! Se ei nyt osu mitenkään. Voisi, no niin. Lito 13. Loseri. No niin, niin kuin näette, niin tää menee paljon paremmin kuin Fortnite ainakin.
otettiin vähän hittiä siitä ekasta tyypistä ilmeisesti. Jotenkin tuntuu, että aina kun menee vähän uudelle alueelle, niin tämä alkaa pätkimään, koska se varmaan alkaa lataa niitä uusia alueita ja pelaajia sillä alueella tai jotain. Wow, mikä kirkko tuolla taustalla näkyy. Mennään vaikka tähän, tässä on ovet kiinni, niin se meinaa sitä, että täällä ei ole vielä käyty. Granaatti! Paistinpannu! Mä niin hakkaan jonkun tälle. Tässä pelissä on paistinpannu! Tää on tämmönen kokkipeli. Mulla on vain 17 ammusta, tällä hetkellä on 79 pelaajaa jäljellä. Mappi pienenee, tuohon tulee tämmönen joku räjähdysalue just lähelle, että sinne ei kantsi mennä. Oh my god, tää lagi. Mut okei, vaikka tää lagaa, niin ottaa huomioon se, että tää peli on just tullut. Ja silti tätä pystyy pelaamaan edes jollain tasolla, niin mun mielestä se on jo saavutus. Mikä toi on? Reppu. Laastareita. Energydrinkkiä. Mitäköhän nää energydrinkit edes tekee? Oh my! Itse mä säikähdin. Arva, mitä mä säikähdin. Miksi aina pitää huutaa, kun pelaa kännykkäpelejä? Mä säikähdin, kun mä ammuin vahinkossa. Ammuin sä itse? Tuolla joku. Joku ampuu mua. Kuka ampuu ja missä mua? Oh, hello there! Tossa. Täällä ei ketään. Lopeta nyt. Tää on pakavaa. Luisilly kuoli. Tai siis eliminoitui. Niinku sanotaan Fortniteissa, että se on K5-peli. Okei, missäs tää laatikko nyt oikein? Jees, katsotaas mitä sluuttia sillä oikein oli. Tosta painetaan laatikon kuvaa. Se kerää tälleen automaattisesti, ettei tarvitse klikkaa mitään. Laitetaan tota asettua. Huiku tässä aina säikähtää, kun ihmiset ampuu toisiaan. Ei muuta kuin sekaa. Pitäisikö mun mennä vähän lähemmäs? Mennään lähemmäs. Älä jäädy. Ja sieltä! Betovemny! Älä tuu tänne mun kaupunkiin. Mä sanoin, että mä tuun tänne PUBG:skiin vai mikä tää nyt olikaan. Täällä ei oo tilaa. Muille kuin itse Roni the Gamerille. Come on, antakaa mun olla nyt iloinen. Ensimmäinen peli, missä mä oon hyvä. Ja kuitenkin nämä vastustajat on jotain botteja. Bensaa. Ammuksia. Not enough space. Okei, mun reppu on täynnä. Miten mulla ei voi olla... Aa, mä oon nyt! Täällä kohta alkaa räjähtelee. Voi ei. Lentokoneet, ne tulee! Iik! Tässä pelissä on myös autoja. Niitä löytyy tien varrelta, mutta nyt niitä ei kyllä näy. Tuolla vihollinen! Okei, tuolla räjähti. Okei, nyt se näki mut. Pääsin yhden osuun. Yeah! Ammuksia. Miksi mä en saa enempää ammuksia? Täältä pitää vetää kaikki turhat asiat pois ilmeisesti. Entä nyt, saaks me jotain ammuksia otettua? Voi vitsi! Mitä mä teen? Mulla on 6 ammusta, eihän mä sillä nyt ampu ketään. 0 ammusta, nonni! Sitten ei muuta kuin haulikkoa käyttää. Moi! Oota hetki, mä lataan. Jaa mun ohi. Ammattipelaajat, oi vitsi, kuinka huonoit pelaajia tässä on. Okei, nyt pitää ottaa kyllä vandake. Okei, nyt mulla on ainakin ammuksia. Ja siis, voitte sitä kuvitella, tää on kännykkäpeliä, mä oon ihan niinku haipeis nämmöisessä tilanteessa, mitä tapahtuu. Tai ihan kun pelaisi jotain tietokonepeliä. Mutta on kännykkä. Ui! Löytyy auto. Yes. Drive. Nyt saatte nähdä OP:n tekniikan. Auto tässä pelissä on niinku käytännössä, jos saat auto, niin sä voitat. Tossa on yksi. Noni. Come on, ja nyt mä ajan ohi. Au, mitä tapahtuu? Exit. Otetaan tosta bandake. Minnehän se meni? Hallo, missä kaikki ovat? I'm coming for you. Boing. Tossa se on. Come on. Ja siitä, Day 283. Siis ei tässä pelissä tarvitse mitään muuta kuin ajella ympäriin se ajaa ihmisten päältä, koska tässä pelissä on niin vaikea tähtää, niin ne pysähtyy ja sit sä vaan ajat niitten päältä. Et käytännössä tää on tämmönen autoilupeli.
Siellä menee joku, se menee talon taakse, mutta saamme tuohon toiseen. No, takaa, mutta näin mä silti tapaan sen. Se sentään yritti. Okei, tää on vähän nössö, hypätään ulos hetkeksi. Missä on? Se on tuo, se on ovel, se on ovel. Au, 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 au! Eikä se tuu tänne. Aja! Mitä mä teen? Pah! Missä se on? Se on tos! Au! Ui! Ammu se! Ammu se! Yes! Mä tein sen. Mitä mä just tein? En tiedä, mutta tein sen. Maahan. Merkittiä. Ui vitsi! Nousi ylös, nousi ylös. Nousi ylös, nousi ylös. Missä se oli? Kuka ampui? Sinä. Mistä se tähtää? Tossa tähtää. Sitten, mitä täällä tapahtuu? Siellä on kaksi. Sain ehkä yhden heti. Au. Tossa seisoo tyyppi ihan paikalteen. Ei olisi pitänyt hyppää ulos autosta. Tossa se on. Yes, nachito! Mä tein susta guacamole nacho salsa kastikkeessa. Ja mitä taas joku ampuu? Oitteko te nyt jättää mut rauhaan? Siksakkia, siksakkia. Näin mulle armeijassa opetettiin. Jos joku ampuu sua, juokse siksakkia. Pum. Aina yhtä hauskaa. Tulisiko mulle toinen voitto tähän suoraan videolle oikein? Missä on, missä on? Tuolla on kaksi. Nyt, tupla. Tupla, tupla, tupla. Yksi. Kato nyt, nää vaan seisoo niinku paikalteen. Voiks nää olla oikeita ihmisiä? Sinä oot mun. Noin. Meitä on neljä jäljellä. Missä ne vikat on? Nyt Roni. Loppuks mulla nyt bensa? No! Pitää niinku oikeesti pelaa. Missä se on? Missä se on? Tos. Tää tyyppi kyllä vaan juoksee. Noin. Se oli vaan jättänyt autolanin päälle ja lähtenyt keittiöön. Missä se on? Missä? Tos. Come on. Yes, 16. Sitten vielä kaksi jäljellä. Minä ja joku toinen. Juodaan energidrinkki. Mitä se koskaan tekeekään. Mieti sitä videon nimeä. Pelasin pelin uutta Pugba-kännykkäpeliä. Ei. Pitää laittaa varmaan joku Fortnite-kopio, niin saa enemmän näyttökertoja. No, missä sä olet? Hui vittu! Ei! Ei oo todellista. Kakkoseksi, mistä se tuli? Se oli varmaan jossain puskassa. Mä en voittanut. Mä tulin kakkoseksi. Ei se mitään. Come on, 16 tappoa. No okei, okay. Ei nyt saatu videon nimestä, että voitin, mutta... Hopee ei oo häpee. Ei, on. Että tämmönen peli todellakin suosittelen. Siis kännykkäpeliksi tää on ihan sairaan hyvä. Mut joo, tuskin mä tuun tästä tekemään mitään lisää videoita. Halusin vaan näyttää, että minkälainen tää on. Ja kertokaa te kommenteissa, että mitä te ootte mieltä. Mutta ei siinä mitään. Mun nimi on Ronivak. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi.